kerran on käynyt vaan ja silloinkin käytiin ihan siinä lähellä rantaa, niin uusille mestolle menneet. Tästä kattelin just se puhelimista, niin täältä näkee hyvin tuota ilmatieteen laitokselta nämä veen korkeudet, niin tällä hetkellä on tuolla plus 40, eli sehän yleensä tulee kalaa sitten vähän matalampaan, kun se on tuolla korkealla tuo vesi. Näitä on hyvä seurata. Tuommoinen paikka on tosiaan, mihin ollaan menossa. Mä tästä kattelin, että täältä lähetään ja mennään tuonne syvää vettä tuosta 7-8 metriä. Ja tuolla on tuommoisia kareja sitten, niin niiden reunoja lähdetään kokeilemaan, jos löytyisi syöviä parvia. Semmonen olisi päivän strategia. Se on aina hyvä olla suunnitelma, kun lähtee pilkille, niin ei mene ihan suunnassa tuonne vaan. Ja tekee jonkun suunnitelman ja pysyy siinä, niin yleensä tulos on parempi. Vai miten? Suunnitelma, eli syväveen vierestä kareen ja sitten voidaan kokeilla myös sitä ihan penkkaa. Siinä on semmoinen kolmosen penkka kans, mistä on hyvä kokeilla. Ilma on tämmönen matalapaine, kova lumimyräkkä. Tässä nyt on monta päivää paistanut aurinko ja kuuleman mukaan syöti on ollut aika huono, niin tämä voi olla ihan hyväkin asia, että tulee tämmönen lumimyrsky, niin se vähän ehkä aktivoi niitä kaloja. Mä oon ollut vähän semmoista, että ne vaan kaloja näkyy kyllä, mutta ne ei oikein ota mihinkään. Tuijottelevat vaan pilkkeen, jospa ne nyt tos otin. Mikäs siinä? Me aletaan kohta olla perillä, pitää ruveta kattelemaan tuosta karttaa, että mistä me sinne päästiin. Nyt saavuttiin tänne kohteeseen ja uusilla vesillä ollaan. Saari tuolla takana, mutta ei sitä enää näe. Jos ei sillä... No, tässä sitä irrotaan. Lumverillä jos ei näe, niin sitten vähän rääkeenpäin. Ja jos ei sitten kännää, niin sitten vaan tämmösen pelti. Lätkä näkyy tuolla ja sitten mun puolemmat tapsissa semmonen pikku tasuri tuolla. Taitaa olla kultakala väliin tuolla nyt sitten tapsissa. Tällä houkuttelee, jos ei sitä ala ketään näkymään vähän. Ei sillä nyt taida olla ketään. Vaihdetaan reikki. Luomulla. Ensimmäinen kaa. Ei oo mikään iso, mutta nätti meria. Yes.
mikään valtava, mutta jonkun näin. Mä ajattelin kyllä aika reipästä uittua. Mennään joku, mikäköhän tuo vetki pätkätään. Sainki! Jotakin lähtenyt perseen alusta. Joo. Okei, houkutella, että saa jonkun tulla. Jonkun ottamaan ei oo mikään lentosyönti kyllä. Pieniä. Jotakin kuitenkin. Kumia. Vastukkaa. Nyt taas löytyy kalat. Hyvä kartapiirte. Siinä se on. Taas on samanlainen. Ihan kovin. Kumieta pöllykkä. Äkkiä takaisin, siinä on yhden kilo. En kerennyt karhaa. Semmonen kalastuspäivä tänne viikossa oli joku kala. Muutamia kaloja löytyi semmosia, mitkä otti saman tien kiinni. Ja osalle ei tosiaan kiinni. Eli koska semmonen paras väri oli tänneekin semmonen luomuväri, eli visu tasuri. Sekin on merkillistä sille, että yleensä kun on tosi huono syönti, niin pitää panna jotakin ärsyväriä. Luomuverille tuli parrat, että jonkun verran sieltä tuli ahvenia, mutta ei mitenkään valtavasti, mutta ei sitä aina tarvitse. Kylmä meinas tulla kuin persikkaasta, jos meinaa. Kyllä sai tosiaan kaaralla reikkiä ja kokeiltiin monenlaista paikkaa, tosiaan matalaa ja syvää. Karreena ja Kariin vierestä ja kaiken näköistä. Ei isompia oikein löytynyt, pari tuommoista. Pari vähän parempaa. Semmonen reissu tällä kertaa. Ihan mukavaa oli, vaikka keli oli tämmönen. Jes, ei mitään. Palaamme asiaan.